huomenta. Ai että. Nyt on aamu, tai siis päivähän nyt on, mutta nyt vasta päästiin pihalle töiden ääreen. Asuntoauto on laitettu, kattoikkunoit vaiheltu. Vielä olisi 2 kattoikkunaa on vaihdettu ja 2 kattoikkunaa olisi vielä vaihtamatta. Ja yhteen pitää tehdä vielä reikäkatto, koska siinä ei ole vielä edes reikää yhdellä Alkovin kattoikkunalle. Tuossa ei ole Hymerissä, ei ole Alkovissa, ei ole kattoikkunaa ollenkaan siinä sängyn yläpuolella. Mä ostin sinne 28 senttisen pienen kattoikkunan, niin se pitäisi sinne tehdä reikä sinne kattoon ja asentaa se vielä sitten. Ja sitten se käytävän kattoikkuna pitäisi myös vaihtaa. Mulla on siihen uusi käytetty veivattava ikkuna. Ja kaverilta sain sitten 2 vanhaa veivattavaa ikkunaa. Ne on nyt vaihdettu siihen keittiön yläpuolelle ja vessaa on vaihdettu jo. Ja putyyliä on niin, että riittää. Voitte olla varmoja siitä. Älkää olko huolissanne. Helteet on tullut. Aivan mahtavaa. Nyt on päässyt rauhassa tekemään. Ei tarvitse keleistä huolehtia. Tai olla huolissaan keleistä. Että 29 on ollut joka päivä tässä nyt jo 5 päivää varmaan ja näin. Erittäin hyvä. Mut nyt meillä on tässä ja Pinelineä laitoin, Pineline tehopesua laitoin suihkepulloon vahvaa sekoitusta. Sillä suihkuttelin kattoikkunoiden ympärykset. Se kattohan on aivan sammaleessa, sitä ei ole vuosia pesty. Todella pinttynyttä Pinelinellä kun suihkutti, antoi pari minuuttia vaikuttaa. Sitten vaan mikrokuituliinalla pyyhki, niin tuli kiiltävän valkoinen. Aivan uskomattoman hyvä aine toi Pineline tuohon sammaleeseen, tollaiseen pinttyneeseen likaa asuntoautossa. Ei syövytä tiivisteitä. Erittäin hyvä emäksinen aine. Ja ostin ihan 4 litran kannun nyt, kun Tokmanilla löytyi, niin ostin 4 litran kannun. Meillä on vielä tuossa litrasessa vielä vähän jäljellä. Mutta nyt mihin Pinelineä käytetään tällä hetkellä, niin Sofia tässä pesee meidän vesitankkiin, joka on seuraavaksi tulos asennukseen tonne, niin pestää se ulkoa ja sisältä tuolla Pinelinellä vanhat pinttyneet paskat pois sieltä ja näin. Ja tuntuu lähtevän tostakin aika hyvin. Sehän tossa on hyvä, kun se on tosiaan emäksinen eikä ole mitään liuottimia tuossa pesuaineissa, niin sitä voi huoletta käyttää noissa muovisäiliöissä ja muissa. Että en mä asiaa nyt sen tarkemmin tutkinut, mutta nyt tehdään tollain tehopesu tuohon vesitankkiin, että nyt se pestää kerran kunnolla. Ja sitten tietysti paikallaan ollessa, niin sitten ne vuotuiset sisäpesut, niin ne sitten sitruunahapolla tai etikalla tai varmaan veikkaan, että tuun käyttää sit puratankkia. Sitä mä oon ennenkin käyttänyt. Esimerkiksi Motonetin veneosastolla myydään puratank vesitankkien puhdistusainetta, niin veneisiin käytetään yleensä. Niin sitähän voi käyttää sitten asuntoautoihinkin. Mutta nyt tosiaan tää tehopesu, niin tää tehdään nyt Pinelinellä. Ulkoa ja sisältä. Ja siinäkin meillä on spraypullossa vahva liuos ensin, mikä suihkutetaan. Ja sitten harjalla sienellä hinkataan ja näin.
lämpöä piisaa ja se on vain erinomaisen hyvä juttu. Joo, täällä on nyt saatu keittiöä vähän valmiiksi. Keittiö siellä mä just katsoin, että miten helvetissä mä oon asentanut ton etupellin noin päin persettä ja vinoa. Sehän on aivan vinos. Miten mä en oo kattonut yhtään? Aivan vinoa. Siis morjes. Mä tein tosiaan, kun tostahan jäi nyt paljon, kun toi kaasujääkaappi otettiin pois, siinähän oli kaikki 12-volttiset ja 230-volttiset ja kaiken maailman tällaisia nappuloita ja vipuja ja juttuja, niin poistin sen jääkaapin, niin siihen jää paljon tyhjiä reikiä tohon niin kuin etulevyyn, tohon tollaseen, mikä paneeli se nyt, etupaneeli. Niin mä tein alumiinipellistä, leikkasin oikein kokoisen, porasin siihen vain reijät noille hellan säädöille ja sitten tohon hanan kylmäkuuma säädölle. Maalasin metallinhohto kuparispreillä, tuli tosi kiva, sopii hyvin sävyihin ja siinä ei ole nyt ylimääräisiä reikiä, niin se on kiva. Se on tollanen siisti. Siihen tarvisi ehkä hymerin tarran vielä tohon keskelle, mutta joo, aivan vinoon, aivan päin persettä mä oon sen siihen asentanut. Miten mä en niinku yhtään kattonut? Joo, aivan päin persettä. En tiedä, tässä työn touhussa tässä alkaa olla sellainen burnoutti, että ei tule niinku tällaisia ilmiselviä asioita huomioitua, en tiedä. Mut joo, se on nyt keittiö on kivasti saatu oli siinä urakka. Oli tossakin ihan pikkujuttu, vaan nopsaa tehdään vaan. Tosta noin vähän kosteushommia, vähän vaan. Joo, tosi nopsaa ja tosi vähän. Helvetin mua urakka siinäkin oli saada kaikki. Kun mikään juttu ei mene niinku silleen niinku sujuvasti. Esimerkiksi kun mä kasasin tot tiskipöytää tossa, niin tää rööri, tää poistorööri täällä, niin se vastakappale, mikä tulee tonne alapuolelle, niin huomasin, että siinä oli hiushalkeama ihan läpipoikki. Ja sitten se jenka, se kiristysjenka, se oli niinku halennut myös. Sitä ei saanut enää takaisin. Tai en tietenkään halennutta olisi laittanutkaan sinne takaisin, mutta siinä meni sitten oma aikansa löytää korvaava juttu siihen tilalle. Onneksi meiltä löytyi täältä sellainen vanha putkenpätkä ja se liitin kohta siihen, niin mä sain sen askarreltua siihen hyvin toimii nyt. Myöskin hellan polttimoiden alla on uudet tiivisteet molemmin puolin. Tiskipöydän alla on yhdet tiivisteet ja sitten tuossa tiskipöydän päällä näiden kupujen alla tossa on näkyy noin vihreät tiivisteet, niin siinä on uudet tiivisteet ja systeemit ja jääkaappi on paikallaan. Ei ole sähköihin vielä kytketty, kun ei täällä ole mitään sähköjä vielä. Tosiaan sitten tää kattoikkuna on uusi. Tässä on tää veivi. Mä tykkään näistä veivattavista. Nää on mun mielestä parhaat. Kehys ei ihan mahu tohon nyt, että mun täytyy vähän modifioida tot vanhaa kehystä. Enkä mä en viiti alkaa leikkele, että tot kattoa saisi sen monitoimisahalla. Mut en rupee. Mä mieluummin modifioin ton kehyksen ja otan siitä ne kielekkeet pois ja asennan sen sitten.
sama vessassa, uusi kattoluukku, samanlainen veivattava. Samanlainen veivattava ikkuna. Nää on hyviä siksi, että nää saa tälleen ihan pikkusen auki. Tai sitten enemmän auki. Joo, siellä tosiaan sama juttu, että toi kehys pitää modifioida, ei se liian tiukka on tuo. Joo, eilen kloriitilla pestiin, harjattiin, tai Sofiahan nämä pesi ja harjas nämä lattiat ihan joka paikasta, ihan kaikki rengaskotelotkin on sieltä harjattu ja pesty. Ja nytten pääsen asentamaan. Ajattelin, että jos tänään vähän saisi asenneltua sohvia paikalle, ja siksi toi vesitankkikin tuolla pesussa, että tähän se tulisi vesitankki sitten tohon siellä on reikä lattiassa, vesiletkut odottelee. Ja sitten tässä etupuolella on niin kuin repsikan penkin takana. Siinähän on tuo kaasukotelo, tulee tolleen ulkopuolelta, niin varmaan akut laitan sit varmaan tohon noin. Ne tulee nyt sitten vesitankin kanssa samalle puolelle, että painojakauma ei ehkä ole ihanteellinen. Se olisi parempi laittaa tuohon kuskinpenkin taakse, mutta sitten piuhat vähän. Tuo jääkaapin piuhat ja no ne joutuis vetää tuolta sit ympäri, mutta en mä tiedä, onko se nyt ongelma. Kattoo nyt mihin se akku, ei se nyt. Aurinko. Tämähän on siis tosiaan tää kattoikkuna pitää vielä vaihtaa, mutta tuolta tulee antennipiuha suoraan katosta läpi vedetty. Se roikkuu tässä. Tää vanha antennipiuha. Obviously se lähtee siitä helvettiin, mutta kun siihen nyt on porattu reikä keskelle kattoa, ei ole voitu vetää vaikka tonne nurkkaan sitä reikää, niin kun antenni on jostain syystä pitänyt vaan saada keskelle kattoa, niin en tiedä käyttäisikö sitten olemassa olevaa reikää sit aurinkopaneelin piuhoille vai vetäisikö ne tuolta vaatekaapin tuuletusräppänästä, en tiedä mistä nyt, no jostain sitten. Mut joo, tässä olisi nyt sitten, en ole hirveästi jaksanut nyt kuvailla, vaan ottanut vaan nyt työn kannalta. Ajattelin, että mä kerron teille sitten näitä edistysaskelia sitten tälleen näin, mitä on tehty ja silleen. Mustaa kuumaliimaa. Vähän tossa hahmottelin jo penkkejä paikalleen. Muuta kuin ruuvailemaan. Tuon vesitankkikin pesty, niin senkin saa tonne noin putyylimassaa vähän lattialle tonne ja vesitankki sit siihen. Ajattelin jotain bitumimattoa tai jotain voisi noihin rengaskoteloihin vielä laittaa ääntä eristämään. Ja
alkoholia tai huumeriippuvainen, ota yhteyttä, niin autamme. Mulla on hirveän ahdistava ääni. Hey, if y'all are still looking, don't forget, if you're looking for a place to donate to Texas Meal Company Flood Kuva. Tähän tarvii muuten enemmän tota maalia. Eiku viimaa. Ai mihin? Tähän. Eikö se meinaa tarttua vai? Se ottaa huonommin kiinni. Joo. Laita reilusti vaan. Oliko kuuma? This protects the Juco from the sun. This stops the timber getting wrecked by the UV. Terve. Taas uusi päivä. Uusi hellepäivä. Päivä on jo päättynyt. On hyviä kelejä ollut. Hyviä kelejä on ollut. Mä tosiaan sain tossa vähäsen laatikkoa laiteltua. Tätäkin hahmottelin. Tähän tulee se vesitankki. Niitä vanereita en ole vielä laitellut kiinni, kun vesitankki tulee siihen, niin ei viiti vielä laitella, kun siitä joutuu, jos nyt joutuu jotain kikkaileen, niin pystyy sit kikkailemaan. Ja mitäs muuta tässä nyt on tapahtunut? No Sofia laitteli vähän noita köysiä tosiaan tonne keittiön nurkkiin no sisällä nyt ei oo tänään tapahtunut oikeastaan mitään. Me pestiin toi ohjaamo pestiin, mä en nyt ole varma sanoinko mä kuvasinko mä, mutta se me pestiin kunnolla kloriitilla, toi ohjaamon lattiat kaikki imuroitiin ja kloriitilla pestiin kunnolla, sellainen tehopesu. Siellähän oli joku hiirenpesä tossa kuskin ja repsikan penkin välissä, siellä oli sellainen puinen laatikko tehty, niin siellähän se oli sitten joku hiirenvainaja siellä sitten ja näin, niin kunnon desinfiointi ja pesu, se on nyt siisti. Sänkyvaneriin en ole vieläkään päässyt ostamaan, tarvii peräkärriä ja tälleen ja ei nyt ole ollut sen aika vielä, mutta se tulee hyvin pian. Patjahan mulla tosiaan on, en ole varma kuvasinko mä edellisellä videolla, ehkä kerroin patjasta, joo taisin kertoa, näin. Mut mulla kävi yksi ongelma ton vesitankin kanssa. Ai niin, potkasin just tätä. Kävin nimittäin hakees aivan mahtavan akaasiapuu. Tällainen tumma akaasiapuulevy Bauhausista 1790. Tää on kooltaan 80 senttiä kertaa 60 senttiä ja paksuus on 18 milliä. Täydellisen kokonen, se tulee meille pöydäksi. Mä en otakaan alkuperäistä pöytää. Mä otan siitä alkuperäisestä pöydästä vaan sen jalan ja laitan tän paljon hienompi. Toi on pikkusen pienempi tää akaasia pöytälevy.
niin se ei haittaa. Mä teen tonne ikkunan alle sellaisen lankusta semmoisen pienen levyn, johon sitten tulee kiinni toi pöytä. Ja siihen levyyn tulee sitten USB-latauspistokkeet ja ehkä mukitelinettä tai jotain tällaista. Mutta sellainen pien niin kuin puusta tehty kotelo tavallaan tonne seinään. Siihen ne USBit ja sitten toi pöytä tulee siihen koteloon kiinni. Niin sit se tulee sopivasti tuohon. Se leventää just sen verran, että sit se on suunnilleen samanpituinen kuin toi vanha pöytä. Vähän tää on kapeampi kuin toi vanha pöytä, eli se ei tule istuessa niin syliin, joka on, pöytä saisi tulla syliin, silleen se on kivempi sitten syödä ja muuta, kun ei tarvitse kurotella näin, mutta se ei haittaa kyllä, ei se niin paljon pienempi ole. Joo, tämän vesitankin kanssa kävi sellainen pikku problem. Mä otin, siinä oli tällaiset kumitulpat. Tässä on täysin typerästi tehty. 5 tällaista anturia maadotuspiuhan paikkaa, josta se mittaa veden korkeuden, vesitankin määrä, niinku tankin tasoanturisysteemi. Aivan typerä porata tuohon sivuun reikiä ja laittaa tällaisia. No näähän nyt on ihan hapristuneet. No sit mä kävin ostaas prikkoja ja kumitiivisteitä. Tein tällaisen erittäin hyvän systeemin, mutta ei pidä vettä, vuotaa. Joten senkin joutuu nyt tekemään niin, että taidan viedä vesitankin muovihitsattavaksi. Hitsaavat nämä reijät umpeen ja sitten mä teen tänne normaalin tasoanturin systeemin. Ärsyttävää takapakkia aina. Yhden jutun teet, tulee 2 juttua lisää. Tätä mä just tarkoitan. Ei pitänyt vesitankissa olla mitään ongelmaa, mutta näin sitä vaan ongelmia tulee. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin seuraavaan videoon.